Hyvä. Ensimmäinen varsinainen osio tässä koulutuksessa on siis tämän nykytilanteen taustuttamista. Eli kerron teille vähän siitä, että minkä takia tämä kielitietoisuus on nyt niin tärkeä iso puheenaihe kaikessa opetuksessa, myös ammatillisessa opetuksessa. Ja keskityn nimenomaan siihen ammatilliseen opetukseen. Et kielitietoisuudesta on puhuttu paljon, mutta varsinkin lasten ja peruskoulun yhteydessä, mutta itseäni kiinnostaa sen takia, että on ammatillisessa oppilaitoksessa töissä, niin itseä kiinnostaa tämä kielitietoisuus ammatillisessa koulutuksessa, mitä se siellä tarkoittaa. Tässä on ensiksi vähän lukuja. Pirkanmaalta ja Tampereelta. Puhun lähinnä Pirkanmaasta, koska tietysti itse toimin tällä alueella tällä hetkellä. Ja tästä näkyy, että Pirkanmaalla vieraskielisiä oli vajaa 5% vuonna 2017 ja Tampereella sitten vajaa 7,5% vuonna 2017. Käytetään termiä vieraskielinen, koska maahanmuuttajataustaisia henkilöitä on muitakin. Eli osa heistä on voinut saada jo Suomen kansalaisuuden, ja siksi kun heistä käytettäisiin tietysti nimitystä suomalainen, mutta sitten jos puhutaan ihan tästä kielitaustasta, että ei ole äidinkieleltään suomea puhuva, niin sitten tämä vieraskielinen sisältää myös semmoiset henkilöt, jotka ovat maahanmuuttajataustaisia, mutta ovat jo saaneet Suomen kansalaisuuden. No, sitten aloitetaan vuodesta 2015, joka me kaikki varmasti muistetaan, kun silloin Suomeen tuli yli 32 000 turvapaikanhakijaa. Ja se oli tämä maahanmuuton tähänastinen huippuvuosi. Kansalaisuuksia eniten maahan tuli irakilaisia, afganistanilaisia, somalialaisia ja syyrialaisia. Paljon tuli myös semmoisia nuoria ja lapsia, alaikäisiä, joilla ei ollut huoltajaa, että he saapuivat yksin maahan. No, trendi on laskeva, että jos 2015 oli se huippuvuosi, niin sitten pudotus oli huima tuohon vuoteen 2016 mennessä, että silloin tuli vähän reilu 4600 turvapaikanhakijaa maahan koko vuonna. Ja sitten jos katsotaan ihan uusimpia lukuja, niin vuonna 2018 uusia turvapaikanhakijoita on ollut vain noin 2400, ja sitten siihen lisäksi päälle reilu 2100 uusinta hakemusta semmoisilta henkilöiltä, jotka ovat jo aiemmin saaneet kielteisen turvapaikkapäätöksen. Eli trendi on laskeva, ja kansalaisuudet näissä turvapaikanhakijoissa on edelleen pysyneet samana. No, jos tulijoiden määrässä on laskua, niin sitten voidaan katsoa vielä näitä varsinaisia myönteisiä päätöksiä, joita on annettu tässä vuosien aikana. Niissä suunta on myös laskeva. Niistä reilusta 32 000, jotka silloin 2015 tuli, niin heille alettiin tekemään turvapaikkapäätöksiä vuonna 2016. Ja myönteisiä niistä oli silloin 2016 vuonna 8100. Ja sitten vastaavasti vuonna 2017 myönteisiä päätöksiä oli ainoastaan 4500. Eli tässä myös suunta on laskeva. 2015, kun tuli ne reilut 32 000 turvapaikanhakijaa, niin opetus- ja kulttuuriministeriö teki tai teetätti
selvityksen turvapaikanhakijoiden koulutustaustoista ja niistä voidaan huomata seuraavaa, tai saatiin tietää seuraavaa. 69% oli peruskouluopintoja 7-9 vuotta. Noin puolella oli lukio-opintoja vastaavat opinnot. Sitten noin 14% ammatillisia opintoja, 27% korkeakouluopintoja, joista siis ei kaikilla suoritettua tutkintoa, vaan 16% oli suoritettu tutkinto. Ja sitten 7% oli kokonaan ilman koulutusta ja samalla tavalla 7% oli luku- ja kirjoitustaidottomia, eli näiden välillä on yhteys. Mutta huomattavaa oli sitten, että niin iso määrä kuin 73% oli semmoisia, jotka tarvii harjoitusta latinalaisten aakkosten kanssa toimimisessa. Eli he voivat olla luku- ja kirjoitustaitoisia jollain muulla kirjoitusjärjestelmällä, mutta sitten tämä latinalaisten aakkosten tuntemus ei ole vielä sillä tasolla, että pystyisi sujuvasti lukemaan ja kirjoittamaan. Osa pääsee eteenpäin pienellä harjoituksella, lisäharjoituksella. Osa tarvii sitten hyvinkin paljon siinä tukea. Työkokemuksesta se oli semmoinen tieto, että 90% oli jotain työkokemusta ja suosituimmat tai tavallisimmat työkokemusalat oli rakennus- ja kuljetusalat. Näiden alojen ihmisiä oli noin 20% rakennusalan taustaa vähän enemmällä kuin kuljetusalaa. No, sitten kun turvapaikanhakijoita tuli se suuri määrä, ja sitten muutenkin kotoutumiskoulutus oli ollut jo pitkään varsin samanlainen, niin sitten 2016 hallitus julkaisi tämmöisen kotouttamisen toimintasuunnitelman, ja siinä tavoitteena oli nopeuttaa ja tehostaa kuntiin siirtymistä, koulutuspolkuja ja työllistymistä. Tässä kotouttamisen toimintasuunnitelmassa oli 6 erilaista toimenpidekokonaisuutta, joista 5 ensimmäistä koskettaa aika lailla suoraan opetusalan ihmisiä. Ja näissä siis nämä 5 ensimmäistä ovat ne, että kuntaan siirtymistä ja kotoutumisen käynnistämistä nopeutetaan, eli samalla se tarkoittaa sitä, että nämä opiskelijat tulevat nopeammin koulutuksiin. Koulutuksen ja työelämään siirtymistä nopeutetaan. Suomen ja ruotsin kielentaidon hankkimis- ja täydentämismahdollisuuksia parannetaan, eli enemmän mahdollisuutta ja erilaisempia mahdollisuuksia hankkia sitä suomen tai ruotsin kielen taitoa. Aikuisten perusopetus uudistetaan ja sitten maahanmuuttajaperheelle annettavasta moniammatillisesta tuesta, opettajien valmiuksista ja opiskeluhuollosta huolehditaan. Eli opettajille järjestetään täydennyskoulutusta ja yksi asia, mistä täydennyskoulutusta tietysti tarvitaan, on tämä kielitietoisuus, jota tarvitaan siinä vaiheessa, kun omaan ryhmään tulee ehkä useampiakin opiskelijoita, joiden kielitausta, suomen kielen taito ei ole sillä tasolla, mihin me ollaan totuttu. Eli tarvitsevat sen opetettavan aineen tai opetettavan ammatin näin ammatillisissa oppilaitoksissa opettamisen lisäksi kielen opettamista. Ja sitten tästä hallituksen kotouttamissuunnitelmista johtuen tuli monenlaisia muutospaineita siihen, että miten tätä kotouttamista on alettava järjestämään. Ja tässä nyt taas sitten merkittävänä on tämä, että kotoutumispolkua on lyhennettävä. Eli se tulijan kotoutuminen tähän yhteiskuntaan, käytännössä siis myös työllistyminen, on saatava nopeammin aikaiseksi.
Osaamisen tunnistamista on nopeutettava. Tämä on asia, mistä puhutaan tänä päivänä hyvin paljon. Ihminen, joka tulee tänne aikuisena, niin heillä on jo monenlaisia taitoja ja tämän meidän vastaanottavana yhteiskuntana on osattava tunnistaa se, että mitä he oikeasti osaa ja mitä sitten taas heidän osaamisestaan puuttuu, mitä on täydennettävä täällä, jotta heistä saataisiin työssä pärjääviä ihmisiä. Ohjaukseen on kiinnitettävä huomiota. Ja sitten ammatillisia työelämäsisältöjä on lisättävä koulutuksiin, myös kotoutumiskoulutukseen, joka aikaisemmin oli hyvin pitkälti suomen kieltä, tällä niin kuin kielen opettamisen näkökulmasta, mutta nyt siihen kielen opettamiseen täytyy nivoa entistä enemmän ammatillisia työelämäsisältöjä. Ja sitten paineita oli myös siihen, että kielitaitovaatimuksia on tarkasteltava uudelleen. Hyvin pitkään ollaan voitu elää semmoisessa maailmassa, että ollaan vaadittu maahanmuuttajalta melkeinpä äidinkielisen tasosta osaamista suomen kielestä ennen kuin ollaan voitu ajatellakaan, että hänet palkataan tai että hänet hyväksytään koulutukseen. Mutta nyt tästä olisi pyrkimys poispäin, eli että pienemmälläkin suomen kielen osaamisella pitäisi päästä koulutuksessa ja työelämässä eteenpäin ja sitten rakennettava sinne koulutuksen ja työn sekaan semmoisia suomen kielen tukijärjestelmiä. Ja tämä on nimenomaan kielitietoisuutta. Sitten niille, joilta peruskoulu puuttuu, niin sen suorittamisen mahdollisuus. OECD on suositellut, tässä kun taustalla on tämä OECD:n suositus, että kieli- ja ammattiopintoja ei aikuisilta maahanmuuttajilta kannata järjestää erikseen, vaan kun nämä yhdistää, niin saa hyvää tulosta tämän kotouttamisen ja työllistymisen suhteen. Eli kieli- ja ammattiopinnot yhteen. Ja tämä on se suunta, mihin me ollaan tosi voimakkaasti menossa. Ja sitten näiden muutospaineiden alla 2016 julkaistiin uudet kotoutumiskoulutuksen ammatilliset mallit, jossa sitä ammatillisuutta toden totta on lisätty jo hyvinkin varhaiseen kielitaidon vaiheeseen sinne A2-tasolle usein. Ja se taas aiheuttaa sen, että ammatillisissa oppilaitoksissa ammattiopettajat kohtaavat opiskelijoita, joiden suomen kielen taso ei ole vielä kovin korkea. Ja heille pitäisi kuitenkin pystyä jotain. No sitten ensimmäiset tehtävät. Ja tässä ensiksi on tämmöisiä keskustelualustalla aloitettavia tehtäviä. Että vähän ensin tämmöistä taustatietoa itsestä. Kuka olet ja missä työskentelet? Kuvaile sitten sitä sun omaa opetusryhmääsi tai jotain tilanteita aiemmista opetusryhmistäsi. Millaisia kielitaitoon, suomen kielen taitoon liittyviä vuorovaikutuksen ongelmia sulle on tullut vastaan ja miten olet selvinnyt niistä? Tai onko ollut sellaisia tilanteita, joista et ole selvinnyt, mutta johon toivoisit apua? Ja kerro sitten, että mikä on se sun ala, minkälaisia ovat keskeiset sisällöt, joita opetat ja mikä niissä on haasteellisinta maahanmuuttaja-opiskelijaa ajatellen. Ja missä sä itse ajattelet tarvitsevasi kielitietoisuutta tällä hetkellä. Sitten tässä on linkki työ- ja elinkeinoministeriön 75 podcastiin, ja sieltä pitäisi etsiä toi maaliskuun 22. päivä lähetetty jakso, jonka teemana on, miten maahanmuuttajien työllisyys saadaan nousuun. Ja tässä on siis linkki siihen, ja tehtävänä on se, että poimisi sieltä podcastista 5
itseäsi kiinnostavaa ajatusta maahanmuuttajien työllistymisestä tai koulutuksesta. Ja sitten avaa keskustelualustalla näistä viidestä teemasta ja vastaa jonkun toisen osallistujan keskusteluun. Sekä tehtävä 1 että 2 aloitetaan siellä keskustelualustalla, niin päästään vähän tutustumaan toisiimme ja ajatuksiimme. Sitten vielä vähän erilainen tehtävä, eli tämmöinen oppimistehtävä. Nyt ihan vuoden 2018 lopulla julkaistiin tämmöinen monimenetelmäinen tutkimus kotouttamistoimenpiteiden toimivuudesta. Eduskunnan tarkastusvaliokunnan julkaisu 1/2018. Ja siitä nyt tehtävänä olisi lukea luku 7, johtopäätöksiä ja kehittämisehdotuksia sivuilla 123-135. Ja sitten pohtia näitä asioita, mitä tässä luvussa 7 on, niin suhteessa omaan työhösi. Sitä, mitä siinä sanotaan maahanmuuttajien suomen kielen opetuksesta, koulutuksesta ja ammatillisen osaamisen tunnistamisesta. Ja kirjoitan niistä teksti. Mulla ei ole sille mitään minimivaatimusta, mutta maksimi on 3 liuskaa, et sen enempää älä kirjoita. Eli pyrit pitämään se kuitenkin suhteellisen napakkana, se oma pohdintasi. Ja tässä siis linkki vielä sinne.